Okei. No niin, mennään. Eli suunta vaihtuu sieltä omalta siniviivalta. Eka syöttö taaksepäin. Eli tässä on löpyn harrastelija naiset pelaamassa 3-3 Thunderballia Lintumetsän koulun salissa. Ja eka syöttö taaksepäin, kun pallo kävi lattiassa. Joo, aina maalin jälkeen alkaa siltä omat siniviivat. Okei, taas suunta vaihtuu, pallo osui maahan. Siltä tasolta, missä pallo osui maahan, noin suunnilleen. Tulkaa auttaa, hyvä. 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 Pallo kävi keskialueella, niin kaikki on ok. Ja suunta vaihtui, pallo osui maahan siltä linjalta suunnilleen, missä pallo osui maahan. Paikan saa valita, kunhan se linja on suunnilleen sama. Hyvä, oli jo maali.